Onko paljon saanut olla käsi pystyssä? Aika vähän kyllä. Ei oo hirveesti vastaantavia. No. Ralliauto on ihan suvisaurakalustoa, ei koko kalustoa. Työkalu on tuolla peräkärrissä ja tarkoitus on siis mennä King of Mantor taimetäkkilpailuihin Ruotsiin Mantorpiin. Nonni. No, mitkä sun tunnelmat? Tunnelmat on ihan jees, aikataulussa ollaan. Keli on vähän tämmönen ilmeisesti koko viikon tämmöstä lonkeron väristä taivasta pitääkin. Saa nähdä minkälainen sitten on keli kisapäivänä. Toivottavasti myös kuivaa. Tuntematon rata. Simulaattorissa tosin jonkun verran ajanut. Harjoitellut. Se voisikin se simulaattorivideo tunkea tehdä seuraavaksi. Niin katsotaanpa sen ja sitten palataan asiaan. Tässäpä rataan tutustuminen virtuaalisessa muodossa TV-kameralla tekoa. Jonkun verran eroavaisuuksia tässä simulaattoriversiossa oikeeseen rataan verrattuna. Muun muassa tämä seuraava kinkki, joka tulee ennen tuonne takasuoralle, pitkälle suoralle lähtöä. Paljon tiedemmin simulaattorissa kuin oikeassa elämässä. Autona tosissaan Honda S2-tonninen, joka alla myös oikeassa elämässä tässä jonkinlaisena race-versiona vähän tehokkaampana, mutta saa painoja vähän lisää, että saisi vähän jonkinnäköistä vastaavuutta oikeaan elämään. Karavaani kulkee vaan, kulkee. Karavaanari on kaikkien kaveri. Oh yeah! Minnes me nyt ollaan menossa? Nyt ollaan menossa tankkaamaan tämä pööpeli, koska meillä ei ole opiskelijavalo palaa. Ja sitten mennään satamaan. Se jäi nyt sulta kuvaamatta, mutta... On se kuvattu ja kuvataan lisää. Aha. Hyvä. Kyllä. Tää onkin tuttu paikka. Viikko sitten käytiin syömässä tuossa Säijäntuvalla, kun käytiin muumimaailmassa tyttöjen kanssa. Nyt on aikuisten reissu. Ei ole vielä maksettu mainos, mutta go Säijäntupa. Joo, se oli ihan hyvät evät se. Nyt pitäis tonne Neste. Mistä sinne mennään? Vähän kun täällä kuvataan niin pakko on laittaa. Tossa on ainakin toi Neste Truck. Niin se on tossa niin ton. Takana, joo, toi Savikko oli tiellä. Transport. Selvä. Tankataanhan vehe ja lähdetään laivaan päin. Laivalle päin. Jei. Niin, ja jos en vielä muistanut sanoa, niin tervetuloa kanavalle. Ota kanava haltuun ja tilaa uusimmat notifikaatiot ja paina tosta kellonkuvasta, niin tiedät aina milloin uusi video tulee kanavalle. Ihana toi sun nauru. I love it. No niin. Se on ese vaan ja padapapapa. I'm loving it.
väärin. Ja kohti Mantor. Eli on morsian kesäisellä kukkalaitumella tanssien jälkeen. Mutta liikki nyt lähdetään sitä campingista ja 2-3 tuntia Mantoriin. Siellä onkin jo treenit käynnissä, mutta joku sanoi joskus että lahjattomat treenaa, mutta mä treenasinkin siellä sivussa, niin toivotaan, että kaikki toimii. Jes, nyt mennään. Sekä että. Joku voisi sanoa, että ihan ammattilaisen laittama. Tuo voisi olla vähän. Mitä? En tiedä. Vähän voisi tuolla korkeammalla tossa. Mut viimeksi se jäi silleen, että tossa oli niinku tämmönen rako, niin oli hirveän matala. Niin joo. Mutta toi kello on taas tuolta justiinsa, siis niinku just, eikä melkein. Kyllä mun mielestä on ihan perfect, ei niinku. Joo. Tuupas sillä katsottu, että mä suorassa. Kyllä. Ja Tomin laittamaan ihan mitä se tuli. Tää oli idea. Se pitää piimata siitä. Mies ja torppa. Meillä on jotain noita muitakin tarroja. Miltä se tuntuu Hondalla ajaa näin Fiatin jälkeen? Ainakin hankala, ärsyttävämpi ajaa. Ei oo yhtään niin paljon tilaa. Hyvää huomenta täältä ei niin aurinkoisesta Mantorista. Niin kuin näkyy, niin yöllä on satanut jonkun verran ja rata on märkä ja rata on juuri näköjään avautunut, kun vihreät valo siis. Ekat treeniryhmät aloittaa ajamista. Meikäläisellä alkaa ajoitussa reilun vartin päästä ja lähdetään merälle kokeilemaan, miltä se rata tuntuu. Eilen käytiin ratakävely tekemässä tuolla. Muutamia paikkoja on, missä öljyä on tullut radalle, mutta ne on siivottu pois. Ja on sinällään niin ajoura on siistiä. Ei pahoja monttuja. Aika pahat on nuo kanttarit täällä, että niihin ei kannata hirveästi tarjota.
Auto on tarkastettu ja öljyt lisätty ja rengaspaineet laskettu. Tästä se päivä lähtee käyntiin. Katsotaan, mistä löydämme itsemme illalla. Nyt vähän lokaa. Nyt vähän lokaa naamalla. Miltä se rata vaikutti? Aika nopea. Nopeita mutkia ja sitten pari tiukkaa sikaania. Että on mukava rata ajaa. Kyllä tässä vauhdin hurma on päässä. Jos tässä ota logeja ulos autosta vähän kattelee, että minkä näköistä se piirtelee tänne. Nyt on kaikki vitaalit niin sanotusti kunnossa. Mikäs päivä tänne? 27. No, sitten vielä tuo toinen latautuminen. Joo, mutta ihan hyvällä fiiliksellä. Yhden kerran leikkasin kanttarin ylite, niin vähän tuntui, että ratti liikahti, mutta tästä vähän tuossa vilkuilla. Ei nyt paha, mutta auto ehjänä ainakin vielä. Hyvältä vaikuttaa.
voitettu. Jee! Eli perjantain Time-Attack-kilpailusta ensimmäinen sijoitus. 0,1 sekunnin toiseen. Joten oli kyllä hyvä ajo. Kiitoksia vaan työkalulle. Sano säänkin nyt jotain. No wow! Tässä on mieletön kuski. Kiitos. Kiitos tsemppeistä ja kiitos tuesta ja kiitos tästä varikkotoiminnasta. Kuten näkyy, niin varikko on jo vähän purettu, kun täällä on aika paljon tuuli, niin piti ottaa pressuja pois. Mutta nyt on tämän päivän kilpailut ajettu ja voitto challenge-luokasta. Ainakin ajamalla. Selviää sitten illalla kabinetissa, että häviääkö kabinetissa. Ainakin tähän saamaan. Ja auto toimii ja on ehjä. Huomenna jatko. Kiitos. No niin, vähän päivitystä tilanteessa. Voitto tuli ajamalla, mutta hävittiin sääntöjen puolesta. Säännöt on täällä Ruotsissa aika tiukat ja ihan tietysti voi itsekin syyttää siitä, että Google Translate ei ole tarpeeksi hyvin toiminut itellä, mutta long story short, ajettiin tämä päivä ja kaikissa oli niin kuin joka aika jossa ykkönen, paitsi siinä kakkosaika, jossa jossain ajanut, ja superläppi kisassa olin oikeastaan, no siinä ajoi nämä ruottalaiset aika hyvin, ne ajoi niin parhaita aikoja ja mä olin jonkun aikaa siinä kolmosena ja sitten kakkosena ja sitten viimeisellä kierroksella ajoi 90 paremmin kuin ne muut, niin tosissaan ajamalla voitin 90, mutta sitten finaalin jälkeen tultiin minulle sanomaan, että mulla on liikaa autossa semmosia poikkeuksia, mitä ne sarjasäännöt sallii, niin ne niin kuin hylkäsivät sitten meikäläisiä. Se oli, no se selitti siinä järjestäjä, että on niinku, jos on niinku pieni, ne on niinku pieniä juttuja, mutta niitä oli vaan niin paljon, että sen takia ne joutui niinku hylkäämään meikäläisiä. Eli muun muassa oli 7 kiloa liian kevyt, 20 milliä liian leveät renkaat, laskettu koko molemmista eestä ja takkaa. Ja no sitten turbo oli niinku liian iso silleen, että se niinku pystyy niinku tuottamaan enempi voimaa kuin mitä säännöt sallii, vaikka minulla en ole ikinä ajanutkaan kuin sillä 400 hepalla. Ja suuttimet oli sitten myös liian isot, että en tiedä mikä siinä se raja edes on. Ja takasiivestä tuli sanomista ja kanardeista, eli näiden perusteella kun niitä oli niin monta tämmöistä pientä juttua, niin ne hylkäs minut kokonaan tämän päivän kisasta. Ja nyt on selvittely heille käynnissä, että saako huomenna jatkaa tuossa challenge-luokassa vai nostetaanko minut Sari pykälää ylemmäksi Pro Street-luokkaan. Niin saa nähdä, että siellä Porschet menee 1.22 ja 1.21, niin voi olla, että ei Hondassa ainakaan kyyti riitä niiden vauhtia. Jotain Ginettojakin oli tulossa huomenna ajamaan, niin saapi nähdä, miten käypi huomenna meille, mutta ei vaavuta synkkyyteen. Keskitytään hyvään, eli siihen, että voitin ajamalla ja auto toimii, auto on kunnossa, perushuolto vielä pitää tehdä. Pikkasen keulaa varmaan nostan tässä illan aikana, että huomasin, että muutamassa kohdassa osuu rengas vielä tuohon runkoon, niin pitää tarkistaa etuiskarit ja käydä tankkaamassa, ja onneksi on kilpipeli, niin pääsee tankillekin täällä Ruotsissa. Ja syyvä ja suihkuu ja nukkuu. Ja huomenna jatketaan. Mikäs tässä nyt on oikein homman nimi? King of Panther -kilpailu tältä vuodelta tässä. Aamulla ruvettiin autoa lämmittelemään, niin huomattiin,
huomattiin, että jostain vähän kuuluu erikoista ääntä ja pakosarja on yksinkertaisesti auki. Siitä johtuen ei tänään päivänä ajettu. Kaillaan kamoja ja lähdetään takas kotisuomeen kohti. Sen verran iso remontti olisi ollut siinä, että olisi saanut hitsattua varmasti joku täällä paikan päällä, mutta olisi aika iso purkuoperaatio ja kasausoperaatio, että olisi mennyt aika iltaan, että olisi päässyt ajamaan. Totesin, että jätetään leikki tällä kertaa kesken seuraavan kerran. Kelikin on ollut aika raju täällä, on satanut vettä vaihtelevasti. Eilinen pettymys on purettu tietysti tänä päivänä aamulla tuli uusi pettymys, mutta taas yhtä kokemusta rikkaampi näistä karkeloista. Se, että 26 kierrosta eilen sain kumminkin ajettua, niin ei ihan turha reissu. Challenge-luokan ennätys tosin ilmeisesti Challenge-luokkaan kuulumattomalla autolla, mutta ja näin onkin. Pieniä viilauksia, niin ensi vuonna päästään kisaamaan sarjassa ja nyt kamat kasaan ja Nonni. Kohta kotona. Maanantai aamupäivä kello 10.45. Oli paha reissun tynkä meillä. Että ehkä suurin pettymys on jo hartioilta tippunut, mutta tietenkin totta kai päällimmäisenä harmitus, mitä perjantain kilpailussa kävi loppukaneetit ja se, että lauantai jäi sitten kokonaan ajamatta. Mutta reissussa on mukava käydä ja yleensä vielä mukavampaan kotiinkin tulla. Otetaan tästäkin vielä sakot, niin hyvä muistaa. 3 eri menopeliä tälläkin reissulla sai ajaa. Volvo ja Knaussi, Fiat Ducato ja Honda S2 tonnista. Ihan mukava kotiinpäivä tässä ajalla. Mutta hei, kiitoksia jos katsoit videon loppuun asti ja toivottavasti tämä video miellytti sinua, rakas katsoja. Kerro, kannattaako jatkaa tämmöisiä videoita tehdä vielä lisää?